Ollaanko me valmiit? Valmis! Peli käy! Hyvä oli! Mikä toi? Mä en katsotaan ihan hemmetin. Siihen jäi. Ei tullut kuulia. Täältä saa kavereen. Täältä saa. Aika mun kavereen. Vähän tippu. Vähän teillä on jo kuollut. Ei tarvii enää tappua. Mä tein. Taas. Täällä on jo kuollut. Täältä saa ihan kavereen. Mä olen yksi, kaksi, kolme, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, kymmenen. No niin. Eikö toi vähän overkill tappaa vielä kolme kertaa? Me tiputtiin kaikki neljä tuohon heti kankronaattiin. Nauhat on. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi. 7, 8, 10. Nauha. Tuonne. Anna käsi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Nauha tuonne. Monta pois. Liikku. Täytyy liikkua sinne päin. No me ollaan kato täältä. Siinä tippuu aika monta. Saat nauhaton. Nauhaton. Nauhaton! Siellä on nauhattomia sieltä. Pelkki nauhattomia sieltä. Nyt ampuu takaisin. Täällä on nauhattomia, tulkaa vaan. Joo. Nauhaton! Joo, näköjään. Nauhaton. Joo. Nauhaton. No niin. Sit se oli varmaan siihen. Peli ohi!